Tässä testaillaan vähän tätä toista puhelinta. Se antaa koko ajan ilmoituksia, että käytä oikeaa latauskaapelia, mutta en mä nyt lähde siihen. Se nyt vinossa vai? Ei oo kyllä vinossa. Tämmöstä on. Tää on joku nyt kirous mulla näiden laitteiden kanssa. En tiedä mistä johtuu. Kaikissa on joku murhe, mutta tällä mennään. Mä ei vaan osata niin, eikö se näin me? Ei tiedetäkään osata. Mun paita nyt sivistyneesti tässä. Pieni hetki vielä, mä katon tosta. Joo, toi on sitten seuraava toi pimputus koko ajan. Se ilmoittaa tuosta latauskaapelista kaiken aikaa. Mutta katsotaanpa nyt, mistä mä löytäisin tän ensinnäkin. Saan tän asetukset säädettyä, en tietysti mistään. Joo. Morjesta piipari. Eikö se ole kiva, kun toi koko ajan ilmoittaa, että käytä oikeata latauskaapelia? Mutta otetaan se vaikka pois tässä vähäksi aikaa, niin ehkä se sitten rauhoittuu. Se on meidän ladattu täyteen toi Ai piiparinen oli taas sairaalassa. Joo, sulla on niitä murheita kyllä vähän usein. Verenmyrkytys. Tervetuloa seuraan piiparinen. Mullakin oli se on kyllä hankala. Montas päivää meni miksi mä nyt saa tätä liveä täältä näkymiä täältä puhelimesta, että mä voisin säätää tätä. Kyllä voi olla ankeeta tää välillä. Tosta live, näin. Eikä tuu tämä edelleenkään. En tiedä mikä tässä on, että tää puhelinkaan ei löydä tätä lähetystä. Morjesta vaan Jaana. Hupsista heijaa ja tervehdys. Mä yritän etsiä tätä lähetystä mun puhelimella. Te löydätte, mutta mä en löydä täältä täällä puhelimella. Ei vaikka mitä tekisi. Antibioottipumppu. Mitä se tarkoittaa? Mulla meni siis tuonne suoneen sitä antibioottia, mutta onko se nyt sama asia sitten? En tiedä. Pieni hetki vaan, mä yritän löytää tämän lähetyksen nämä säädöt, mutta onpa vaikeita. Voi perse. Joo, perjantai pitkällä. Piti lähteä kuntosalille, mutta on niin hilkeä ilma, että mä nyt on sokerista suomeksi sanottuna. Ei ollut lähtiäksi. Tää näkyy vaan mulla toi vanha live. Ai koko ajan menee antibioottia suomeen. Okei. No se ei ole kyllä mukava juttu. Se ei ole kyllä mukava. Miten mä saisin nyt tämän YouTube-studion päivitettyä, että mä pääsen säätämään tätä lähetystä? No eikä tässä sen kummempaa säätämistä. Mä laittaisin vaan sen näkymään tuolla soittolistalla, mutta ei millään anna sitä tehdä. Morjesta vaan. Ai Sir Officerilla punaviinipäivä. Ai. Miten se on huomenna sitten rapulapäivä? Panas toi kiinni, niin ei tonne kuulu tonne niin paljon viereiseen selliin. On tää mielenkiintoinen tää YouTube. Tää tekee niin paljon haittaa tässä. No ei vieläkään. No tosta löytyi live, mutta pääsis mä tästä muokkaan. En tiedä. Enpä tai päästä. No tuossa se näkyy pysähtynyt tila.
Joo, pieni hetki menee tässä vielä, että mä saan tämän asetukset kohilleen. Ja millään nyt ei YouTube ei päästä mua tekemään näitä säätöjä. En tiedä mikä siinä sitten on. Se väli tekee tämmöistä, että mä en vaan pääse omaan No nyt tuolta mä saan tämän soittolistan. Laitetaan nyt siihen. Noin. Nyt se pitäisi näkyä soittolistalla. Olikohan siinä vielä jotain muuta säätöä? No kai mä kohta sinne pääsen, kun se on nyt soittolistalla. Katsotaan. Joo. No ei se kyllä näy. No tuolta kun näkyy. Morjesta vaan, Ape. Ai, siellä on kolari ollut perjantai-iloksi niin sanotusti. Ne on kyllä epämukavia noin. Perjantaina aina sattuu tommoset ikävät jutut. Toivottavasti ei ole mitään henkilövahinkoja. Morjes vaan, Aapeli. Ei mä tästäkään vielä pääse. Tuolta kun mä en pääse muokkaan. En pääse tostakaan. En tiedä miksi tää nyt YouTube-studio ei mun puhelimessa toimi. Katsotaan jos se tosta nyt. Morjesta vaan, Miia. Katsotaan tuolta. Tää ei siis toimi tää mun YouTube-studio tällä toisella puhelimella. Ei siis, mä en pääse tähän lähetykseen tätä kautta niin kuin millään. Enkä pysty tekemään mitään säätöjä. Voi vida. Katsotaan vielä tosta kertaa. Yritetään tuolta. Tosta kun mä nyt pääsen. Ei ole muokattua sisältöä tässä. Ja joo. Tällä mennään nyt. Ei tohon nyt ihmeitä pysty tekemään. Joo, mukavaa perjantaita kaikille. Ja laitoin tässä tämmöisen liven, kun piti tässä lähteä kuntosalille, mutta kävi nyt sillä tavalla, että ilma oli niin viileä, niin en mä sit lähtenyt. Onneksi ei käynyt kenellekään pahemmin kummakin sen säikähdyksen pientä kolhujuttua, joo. Mutta se on kumma, että noissa sattuu sitten aina kanssa perjantaina. Ja silloin kun, no joo, tietysti ihmisillä on perjantaisin kiire, äkkiä hoidetaan asiat pois ja kaupassa ja sauna päälle, niin se on se ongelman ydin. Onko Piiparisilla muuten sairaalassa sänkypaikassa telkkari hyvin asetettu? Vaikka toisaalta eihän sieltä telkkarissa kyllä tule yhtään mitään. Siinä mielessä se on ihan sama, missä se televisio on. Että, kyllä ne on äkkiä nähty nekin TV-ohjelmat, mitä sieltä tulee. Ihan jees tässä mun piti ottaa tässä perjantai kahvit, mutta miten tämmönen osut käteen, kun lähden kahvikuppiin hakemaan. Jos tässä nyt ottaisi oluen, yhden ehkä kaksi. Aurakaljaa. Näin meillä, mites teillä? Muistan aikoinaan vanha äitini sanoi, toki hän ei silloin ollut vanha, mutta kun naapurit oli niin uteliaita, niin tuli jotain sönköttää, niin hän sanoi vaan, että näin meillä, mites teille? Eli se oli mun mielestä hieno sanonta, se kertoo kaiken tarvittavan. Entisaikaanhan nuo vanhat sanonnat opittiin niin kuin vanhemmilta ihmisiltä ja niin edespäin. Nykypäivänä Google opettaa noin samat sanat. Mäkin tuossa tuli katsottua Reinikaista pitkästä aikaa ja mä huomasin sitten, mä niin kuin aikaa oli katsoa tuossa, niin huomasin, että Reinikaisessakin on paljon sellaisia vitsejä, mitä on jo kuultu silloin paljon ennen Reinikaista jossain 70-luvun alussa, että ilmeisesti tämä toinen kirjoittaja Jussi Tuominen on kuullut näitä vitsejä tai jostain saanut, että samoilla vitseillähän noissa Reinikaisessa mennään, vaikka hyvin se on toteutettu, ei siinä mitään.
Mutta paljon samoja vitsejä on kyllä. Mitäs Miia, eikö sulla saunapäivä tänään, niin flunssa lähtee saunassa, kun lyö pökköä pesään niin sanotusti. Kyllä sauna on niin suomalaisille niin paras keksintö, vai mitä Piiparinen olet mieltä? Niin onneksi on sauna, joo. Sauna on kyllä semmonen, että vähän neukamenthol-öljyä siihen saunaveteen, niin ai. Sauna on periaatteessa semmoinen ajanvietto ja sitten flunssan hoito. Ja joskus aikoihin siellä synnytettiinkin, mutta onneksi nyt sitä ei enää ole. Jossain on menty eteenpäin. Jotkut asiat on menty parempaan suuntaan. Joo, outo juttu toi, että mä en päässyt tuolla toiselle puhelimelle niin kuin tänne sisään niin kuin ollenkaan. Ei tässä mitään viruksia eikä semmoista, se on vaan nyt joku taas softasong. Ai lunta on tullut aamusta aikaisin, joo, nythän on ollut viileitä. Mä itse lunta on nähnyt, mutta en mä oikein ulkonakaan. Totesin vaan, että on niin viileä ilma, niin mä en ole käynyt ulkona, enkä ole katsonut ikkunasta oikeastaan ulos, että pysytään sisätiloissa vaan. Että ei viitti turhaa itteensä ulos työntää, jos se on ihan täysin pakko. Mun pitäisi kyllä roskat viedä, mutta saa nähdä viittiks mä lähtee. Kai ne huomiseen säilyy nuo roskat. Tuossa ei siellä nyt mitään semmoista ole, mikä kävelee lähtee. Ja jos lähtee, niin otetaan kiinni. Siinähän on päivää harrastusta, kun mitäs toi on noin? Tää kyllä näyttää nyt niin oudosti nää. Pitäisikö tää sammuttaa tää puhelin? En tiedä. Ja outo juttu, mä en pääse mistään nyt tähän lähetykseen. Mä sammutan tämän puhelimen, olisiko se morjesta vaan Pekka, Kotkassa sataa lunta, tälläkin hetkelläkin, oho. Käynnistetään uudelleen tuo toinen puhelin. Nyt siinä oli joku niin viimeksi muistatte mun lähetyksen, niin se kuumeni liikaa tää puhelin. Se lakkasi toimimasta. Se oli vaan siinä, ei siinä mitään ollut tehtävistä. Ja oli se kyllä kuuma. Ja niin mä luulen, että tässä on vaan nyt tää prosessori rikki. Koska tässä on paljon ollut semmosia ongelmia. Videot tökkii ja lähetyksissä on ongelmia. Ja sitten yhteys katkee ihan 1-2 ja ei pääse mihinkään. Niin Samsung Galaxy taitaa olla tiensä päässä. Mä tein nyt Huawei P30 Prolla tätä lähetystä, se mun vanha puhelin. Ihan hyvin, tää toimii jopa paremmin kuin tää Samsungi. Samsungissa oli kyllä tää huippukamera, tää sai kaikkea kivaa tehtyä, slow motionia ja muuta, mutta se on vaan niin paljon käytetty, että se ei vaan enää ole parhaassa iskussa. Mutta tuleepa testattua tässä pitkästä aikaa tääkin puhelin. Joo, nyt se optimoi sovelluksia. Katsotaan pääseekö tästä yhtään sen kummempaan tilanteeseen. Nämä on näitä hauskoja juttuja. Noin, katsotaan nyt, jos se olisi eri mieltä kuin äsken tästä. Tuosta nyt lyödään sitten tämä studio päälle ja noin. Siis sisältö. Ei se näytä tätä vieläkään. Tässä on joku tässä puhelimessa nyt kyllä pahasti rikki. Joo.
Se ei vain suostu tätä näyttämään. Outo juttu. Tuolla näkyy, mutta olipa monen, mutta sitten mä en pysty säätämään sieltä jo. No ei kai se, annetaan tän olla sitten ja hyväksytään, että kokeillaan tuota sattia tällä toisella puhelimella, toimiiko sekään. No kyllä toi toimii näköjään, joo. Mutta joo, eipä tänne nyt tässä mitään tee, mutta ihmetyttää vaan, että nämä toiminnot on tämmöisiä. Aina saa taistella näiden kanssa. Jos kun laittaa tyyppi live, niin ei vastaavaa sisältöä ei löydy. Ei vaan löydy. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Ai. Joo, sehän olisi siis 1 viikko enää vappuun. Tai jos viikko katsotaan eteenpäin, niin vappu on ohi silloin jo. Oliko se nyt keskiviikkona vappuaatto? Täytyy vissiin ylioppilaslakki pestä vappuaatoksi. Meinaatteko Aapeli pestä ylioppilaslakin vapun kunniaksi? Vappuaatoksi. Kai se on pestävä, joo. Mä oon ihmetellyt sitä monesti, noi ylioppilaslakit on niin vanhoilla starboilla, niin ne on ihan keltaiset. Niin onko ne polttanut tupakkaa niin paljon, että se väri on mennyt keltaiseksi? Aapelille ei ole mitään lakkia, varmaan muuten pesisi. Niin ei mullakaan omasta takaa. Mä ajattelin, että jos jonkun toisen lakin pesäsisi, niin onhan sekin tyhjää parempi. Joo, kyllä tässä on menty ihan kansakoulupohjalla ja kansalaiskoulu. Sehän kuulostaa jo sille aika raadolliselta, kansakoulu ja kansalaiskoulu. Niin siinä on hyvät lähtökohdat. Tuossa kattelin hetken aikaa noita hallituksen päätöksiä ja tuli mieleen, kun toi Riikka Purra, tai kuka se nyt olikin tässä rintakaarella kertoi, olikohan se nyt Purra vai kuka se nyt on, no joo kuitenkin. Eli tuossa uutisissa tuli semmoinen, että passi tarvii uusia 10 vuoden välein. Morjesta vaan Kai Mikael. Pekka sanoo, että hankkia lippalakki päähän ja kossupullo takatasku. Niin ja sitten siniset suomiverkkarit vielä. Mutta miettikääpä tuota hallituksen logiikkaa. Eli siis toisin sanoen niin passiin, nythän se on 5 vuotta passi, niin kuin henkilöllisyystodistuskin. Nyt passiin tulee 10 vuoden juttu. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että rikkaiden täytyy harvemmin uusia passinsa, kun ne pääsee halvemmalla matkustaan kuin passin uusimista. Mutta henkilöllisyystodistus on edelleen 5 vuoden välein, eli se tarkoittaa, että ihmiset on pakko se hankkia. Mitäs mieltä te olette tästä? Eli henkilöllisyystodistus 5 vuoden välein, mutta passi 10 vuoden välein. Niin toihan suosii vaan semmoisia ihmisille, joilla on rahaa matkustaa pitkin maailmaa. Eli köyhät, joiden on pakko hankkia toi henkilöllisyystodistus 5 vuoden välein käyvät pulittamassa sen summan, niin on toi aika törkeät kyllä. Ihme, ettei kukaan toimittaja tuohon puutu, että täytyy meikäläisen täällä rajoitetulla ymmärryksellä näitä miettiä. Mun mielestä toi on niin selkeästi taas isku köyhien ja huono-osaisten kasvoille, eli passi 10 vuoden välein ja henkilöllisyystodistus 5 vuoden välein, eli ne, joiden on pakko se henkilöllisyystodistus hommata, niin joka 5. vuosi. Toki voihan sitä ottaa sit passinkin, mutta se nyt on vähän hankalampi kuitenkin pitää mukana kuin tuo henkkari. Herättääkö teillä mitään mielipiteitä?
että nämä on vähän kaikki tämä toimet, niin ne menee noin rikkaiden laariin. Ei köyhät pahemmin passia tarvi. Ja EU-maahan täytyy päästäkin ilman passia, eli pääsee henkkarilla, mutta se 5 vuotta siinä tuntuu vähän oudolta jutulta kyllä. Minkähän takia tuo henkilöstötodistus on oikeastaan tehty pakkomyynnissä, kun meillä on ajokortti. Ja sekin täytyy taas uusia. Et nyt mietit, että tässä täytyy uusia ajokortti, henkilöstötodistus ja passi. Niin kauheasti menee rahaa taas. Tämmöisen ihan turhaa hommaa, kun entisaikaan se ajokortti oli siitä päivästä, kun se ajettiin, niin hautaan asti voimassa, mutta eipä ole enää. Mä en tiedä edes nykysääntöjä, mä uskallis ajatella, mitä on nykypäivänä, että joutuuko siellä käydä kuukauden väliin ajamassa joku koe ja mitä siellä tapahtuu. Et ennen se oli jotenkin järjissään toikin homma, mutta niin kaikki vaan muutetaan. Juu, se on se muutoksen tuulet puhaltaa ja se aina köyhälle se on aina hankalampi nähdä, kun rahaa menee koko ajan, sama mitä teet. Vaikka istut kotona, niin rahaa kuluu. Itse en näistä erityisesti pidä näistä muutoksista. Oliko siellä mitään hyvää siellä hallituksessa? En oikein tiedä. Yhteisöveroja pudotettiin, mutta sekin koskee isoja yrityksiä ja varakkaita yrittäjiä. Ja Ruoan alvian vissiin pudotetaan 0,5%, mutta sitä juuri aikaisemmin korotettiin. Eli se on taas se hieno tapa. Että hallitus on 100 taskussa, niin hallitus ottaa sieltä ensin 80 ja sitten se antaa 20 takaisin, niin tunneeko olos voittajaksi siitä? En tiedä. Tänne sanotaan näin, jos on 100 taskussa ja normaalisti valtio ottaa 20, niin sitten yhtäkkiä valtio tulee ottaakin 40 taskusta ja sitten se kuukauden päästä antaa sulle 20 takaisin, niin onko siinä voittajaolo silloin? En tiedä. Aapeli, että suomalainen voittaa aina, vai mitä? Niin ainakin osa suomalaisista. Pitää muistaa aina näissä päätöksissä, että ainahan jotkut suomalaiset tästä hyötyy, että pitää muistaa tämäkin. Mutta omalla tavallaan siis onhan tuossa ajatussa noissa jossain jutuissa, mutta kun se ei kohdennu oikein mun mielestä. Mutta se on kyllä oudon juttu se, että kun valtio oli niin kassa tyhjä, ei rahaa mihinkään, yhtäkkiä löytyy 1,25 miljardia veronkevennyksiin. Niin kyllä, onkohan vähän petetty olo, en tiedä. Ei toi Purra enää pelasta perussuomalaisia noilla jutuillaan, että se on menetetty. Ei kukaan voi enää niin pöljä olla, että uskoo tuohon perussuomalaisten juttuihin. Mä oon sitä mieltä. Eli kun mä muistan silloin aikoinaan, kun mä katsoin jotain eduskunnan täysistuntoja, Halla-aho puhui, niin mä mietin silloin jo, että miten se puhuu ainoastaan maahanmuutosta, ei mistään muusta. Se oli ainoat, mihin hän otti kantaa, niin se kertoo, että se on liian kapea-alainen puolue. Vaikka siis se maahanmuuton rajoitus olisi kuinka hyvä toimi tahansa, en mä sitä sano, mutta jos pelkästään se on agenda, niin se on liian kapea-alainen, koska meidän yhteiskunta, täällä on paljon muitakin asioita, mitä pitää muuttaa, ja Purra on näistä täysin kädetön, että Orpo sanelee ja Purra nyökyttelee, mä oon sitä mieltä. Eli pitäisi olla laaja-alaisempaa se perussuomalaisten politiikka, niin silloinhan se voisi olla koko kansanpuolue, mutta ei se näin kyllä ole, se on rikkaiden kynnysmatto. Ja siinä samalla toki maahanmuutto vähennetään ja sehän ei ole huono asia, mutta ei se oikein auta meitä normikansalaisia kovinkaan paljon. Jos samalla kansaa eläkeläisiltä viedään rahaa, vanhuksilta rahat, vammaisilta rahat, niin ei se nyt paljon suomalaisia auta. Mie sanoo maahanmuuttajista oli haittaa tekee rikoksia. Niin, se on varmaan totta, mutta mietipä sitten, jos suomalaisia samaan aikaan viedään rahat pois, ettei suomalaisilla ole varaa erää, niin suomalainen lähtee itse tekemään rikoksia. Pekka sanoi, että oletteko koskaan olleet tyytyväisiä hallituksiin päätöksessä menneiden hallitusten? Niin Pekka, toi on hyvä kysymys, mutta sanotaanko näin, että
sanotaanko näin, että edelliset hallitukset on mennyt omalla painollaan niin sanotusti. No Sipilän hallitus oli semmoinen, mikä herätti myös tunteita paljon, mutta tämä nykyinen hallitus, kun oli niin kova rummutus, että nyt pannaan suomalaisten hommat kuntoon ja Suomi on hyvä suomalaisille, niin se rummutus on kyllä nyt kärsinyt aika pahasti. Että se tässä on ehkä se, että suurimpia pettäjiä on ollut. Ennen puhuttiin, että keskusta pettää aina, mutta kyllä nyt voisi sanoa, että persut pettää aina. Muistatte tämä Soinin hillotolppajutut ja nyt tämä Purran leikkurit, niin onhan se raakaa kyytiä köyhille, huono-osaisille, vammaisille ja kaikille muillekin, mielenterveysongelmaisia, alkoholisteille ja niin edespäin. Kaikissa nipistetään. Niin sitten kuitenkin rahaa on näihin, on veroalennuksia tai siis noihin isoihin yrityksille ja niin edespäin. Tuostakin kun tietäisi noita hallituksen toimia, niin sitten näkisi oikein kaikkia lukuja, mutta eihän me tavalliset pulliaiset niitä nähdä, koska mehän voitaisiin luulla, että meitä on petetty, kun jos me nähtäisiin kaikki luvut. Joo. Mutta se on totta, että ei tuolla äänestämisellä voi vaikuttaa siltä, että asiat menisivät parempaan suuntaan. Eli omalla tavalla äänestämällä voi vaikuttaa, jos sä hommaat itsellesi hyvän toimeentulon, niin ammatin ja toimeentulon, äänestät kokoomusta, niin silloin sä pystyt vaikuttamaan. Helena sanoi, että Miia, sinäkin olet tehnyt rikoksia, etkö ole menossa linnaan? Niin joo. Niin Miia. Musta oli Miia hauska vertaus tuossa, että ei tässä Helena nyt pahaa tarkoittanut, mutta toi oli hauska vertaus Miia. No ei nyt puhuta siitä Miian linnanlähdöstä, kun mä en jaksa aina pistää näitä lähetyksiä piiloon. Ei puhuta nyt Miiasta, koska täällä on semmoisia ihmisiä, jotka hakee näistä lähetyksistä jotain tommosia negatiivisia juttuja, ne ei lähetä siihen. Mutta joo. Joo, perjantaina hyvänä mielellä viikonloppuun ja miettikää ensi viikon keskiviikkona, jos Jumala suo, niin on vappuaatto. Kai Mika, sä oot huumorilla. Niin huumorihan toi oli kyllä. Joo, mä ymmärsin heti, että toi on huumori. Mun mielestä toi on hauska juttu sinänsä, mutta ja Miiakin sen ymmärtää kyllä, ei se. Koska tää on semmoinen kanava, että täällä pientä huumoria on, mutta ei ilkeitä. Ja mutta miettikää ensi viikon keskiviikkona vappuaatto ja sitten onkin kesä aika pitkälle. Miia ottanut opikseen virheistä ja puheestani muita kohtaan. No se on hyvä asia se on hyvä asia se. Sillä mennään eteenpäin näissä jutuissa. Mitä mun piti sanoa tuossa? Tuli katsottua Farmi Suomi-ohjelmaa ja mun mielestä on aika hauska ohjelma, vaikka siinä on omat puutteensa niin kuin kaikissa ohjelmissa, mutta omalla tavalla toi on hauska ohjelma toi Farmi. Se on vähän semmoista niin kuin ajattele liikaa. Kai Mikael, että onko niin tottunut, kun mulle ajetaan koko ajan päätä, mä en osaako nauraa. No mulla on sama Kai Mikael, että mua vähän huvittaa. Sitten jos juttu on erittäin huono, niin sitten miettii vaan, että olikohan toka tarpeen sanoa, mutta ei silleen niin kuin. Me tuossa puhuttiin just siitä, että miten on muuttunut tässä vuosien varrella. Eli mäkin olin tuossa liikennevälineessä matkustamassa. Tiedätte, että siellä on semmoisia ihmisiä, millä on se reppu selässä. Ja ne kävelee käytävän reppu selässä, niin jostain syystä just sun kohdalla ne kääntyy näin katsomaan ja reppu osuu johonkin tänne olkapäähän. Sitä mä mietin tuossa viimeksi, että nuorempana olisin kyllä sanonut, mutta vanhempana mietin vaan, että jaha, taas kävi näin. Eli tämmöistä se on. Ikä muuttaa sitä. Ja se on ihan hyvä, koska se on ressaavaa miettiä tämmöisiä tyhjänpäiväisiä asioita. Ei mua haittaa, vaikka olisi työntänyt se reppunsa hanuriinsa. Ja no joo, en tiedä, jos mun hanuri olisi työntänyt, olisiko se rasittanut. En osaa sanoa, kun en ole kokemusta, mutta voi olla, että siitä mä en olisi niin tykännyt, mutta nämä on tämmöisiä mielenkiintoisia juttuja. Tulee aina ajateltua tuossa, kun liikkuu.
Sama oli autoilu joskus nuorempana, niin kyllä sitä joskus tuli pompittu ja hypittiin jostain tyhjänpäiväisestä jutusta, mutta mä kerroin teille jo vuosi sitten sen, kun mä ymmärsin ajaessani autoa se, että jotkut on vaan mua huonompia ajamaan, niin eihän mä voi niitä alkaa opettaa tuolla liikenteessä, että joku kun tulee sieltä kolmion takaa eteen, väistetään jos pystyy ja miettii vaan, että joo, se vaan oli huonompi kuljettaja. Niin tämä on muuten hyvin, pitäisikö tästä tehdä joku semmoinen julkinen video oikein, että miten tuo liikenneraivon saa pois, kun ymmärtävät autoilijat sen, että jotkut vaan on huonompia kuljettajia. Ja sama nauhoitustilanteet, joku lähtee typerästi ohi, niin yrittää väistää niin paljon kuin pystyy ja miettii, vai toi nyt ei oikein osaa ajaa. Aapiset monen asiaan ei voi vaikuttaa, vaan pitää sopeutua. Se on Aapeli totta juuri näin. Mutta miltäs kuulostaa, Aapeli, jos sä ajat autolla ja vaikka olisi mikä ruuhka ja joku sieltä kiilaa siihen väliin, niin jos sä ajattelisit vaan, että toi vaan nyt ei oikein osaa ajaa, niin ei kyllä ressaa yhtään. Se on ihan turha rupea siinä pomppimaan, vilkuttaa valoja, painaa rääkkää ja näyttää keskisormeen. Ei se muuta sitä tilannetta, koska se oli tehnyt sen virheliikkeen jo. Eli siitä ei ole niin mitään hyötyä käytännössä. Ainut vaan, että miettii vaan, että toi nyt ei oikein osannut ajaa. Mulla oli kyllä perässä kerran semmoinen rekka, joku venäläinen rekka, ja mä ajoin, oli aika liukasta, niin mulla oli siinä 80 vähän alle vauhti, kun ei pystynyt ajaa lujempaan. Se tuli ihan takapuskuriin roikkumaan. Ja mä en oikein voinut siinä muuta tehdä, kun mä sitten mietin vaan, että ajoin bussipysäkille ja päästin ohi. Mutta silloin kyllä kävi vähän hermon päälle, kieltämättä. Kun se ajoi sillä autolla niin lähelle, että ei ole mitään mahdollisuutta niin kun, niin päästä pois alta, oli niin liukas tie. Ja tiedätte, nuo venäläiset rekat, niin ihan varmaan kesärenkailla. Niin mä vaan odotin seuraavaa kohtaa, kun pääsin bussipysäkille väistään, mutta kun oli helvetin liukasta, pimeätä ja huono keli, niin sekin oli aika hankala tehtävä. Mutta mä laitoin niin paljon ajoissa vilkun, että se ymmärsi, että hän pääsee ohi, mutta siinä oli kyllä semmoinen, mikä siinä ei enää auttanut se, että se ei vaan osaa ajaa, että se kyllä kävi vähän hermon päälle kieltämättä. Ja siitäkin on aikaa siis montakymmentä vuotta, mutta vielä mä muistan sen tilanteen, se oli ahdistava. Aapeli kai rupeaa enemmän miettiä, jos kolhu ei tule. Morjesta vaan Google. Nykypäivänä, Aapeli, tuolla liikenteessä on semmoinen tilanne, morjes mode. Nykypäivänä liikenteessä on semmoinen tilanne, kun ihmiset kolaroin, ei myönnä syyllisyyttä. Miettikää, miten se helpottaisi näitä juttuja. Eli jos mä itse törttöilen liikenteessä, niin kyllä mä sanoin, että se oli mun vika. Se on helpoin prosessi, kun sitten lähdetään oikeuteen ja haetaan todisteita ja monta kuukautta sitä taistellaan, jopa vuosia asian eteen, missä periaatteessa se asian saisi hoidettua paljon paremmin, kun syyllinen sanoisi suoraan, että minun vika. Minä olin syy, miten se sanoi siis sketsissä, minun syy, minun vika. Niin se helpottaisi. Esimerkiksi Turussa, kun mä ajoin Volvolla ja sitten mun edessä oli semmoinen vanhempi nainen ja valot vaihtui. Ja hän lähti, siis valot oli vaihtumassa, mutta hän lähti niin kuin menemään kuitenkin. Mä ajattelin, että se menee yli. Niin sitten se vähän ennen risteyksen keskeystä vetikin jarrut päälle ja mä tulin perässä, niin mulla oli vähän vauhtia, niin mä painoin jarruun, niin se oli vesiliiro ja suoraan perään meni sitten tärähti. Ja siinä autossa meni takapäin solmuun ja mulla meni joku, no mitä siinä meni, lamppu ja jotain tuollaista pientä. Volvo oli jykevää tekoa. Niin sitten kun se pysähdytti sen risteyksen, mä sanoin suoraan, että mun vika oli, että mä myönnän, tämä oli mun vika. Ei tarvinnut poliiseja, mä kirjoitin sen vahinkolapun, vakuutushan korvasi hänen vahinkonsa. Niin mä itse vein sitten oman vahingon, vein tonne korjaatta. Maksoiko mulla nyt 150 se oma auton korjaus, mutta niin se oli helpoin tie. Niin sähköauto kylkeen parkkipaikalla. Ja siis nuo sähköautothan on niin painavia, ne on kuin panssarivaunuja, eli ei siinä kannata pienellä autolla lähteä kilpailemaan. Niin, maksaa myös vastapuolen kustannukset. Toiset välttelee myös vastuuta ja viimeisen saakka myös poliitikot. No, se on kyllä. Niin, onko kansa vaan samanlainen kuin meidän kansakunnan airueet myöskin, eli kansa toimii. Mutta mä en itse ymmärrä sitä, että
kun meillä on kaikki vakuutukset ja kaikki, jos itse törttöilee, niin myöntää, se helpottaa kaikkea. Helpottaa omaakin asiaa, kun ei tarvitse sitä miettiä. Minä olen syyllinen, that's it. Että tällä mentiin nyt. Niin mä oon sitä mieltä kyllä. Mutta nykymaailma on tosiaan, että maailma on muuttunut. Se suomalainen rehellisyys, se on pelkkä tapu, sitähän ei enää ole missään. Ei varmaan ole Umpi-Lapissakaan, tai onko siellä ikinä ollutkaan, mutta ja Pohjanmaallahan sitä ei ole sielläkään ollut varmaan vuosikymmeniä. Ei ehkä satoihin vuosiin, ei se Isontalo Anttikaan kovin rehellinen ollut. Joo, ei se Isontalo Antti ja Rannajärkä kovin rehellisiä ollut, kun kävi niin viljavarkaissa ja niin edespäin. Joo, eli semmoista suoraselkäisyyttä on hyvin harvassa asiassa kuitenkin. Näinhän se on. Maailma on muuttunut. Modernisoit joskus suomalaiset oli tunnettu ahkeruudesta ja rehellisyydestä. Joo, näin se on, joo, kyllä se on. Ja mä muistan aikoinaan, niin kun asuin Pohjanmaallakin, siellä oli kaikilla asuntojen ovet auki. On vieläkin varmaan jossain paikassa, mutta se on vähentynyt kyllä. Mutta entisaikaan ovet oli auki, ei tarvinnut lukkoja ollenkaan. Se on kyllä mielenkiintoinen juttu. Kuinka se on pakko itsekin 1 nelossanttu napata, ettei me ylikuntoon? Niin. Uskaltaako kuuko jättää asunnon ove auki, kun lähtee maailmalle, niin vai joudutko lukitsemaan? Eli entisaikohan lukkokauppias Pohjanmaalla oli aika turha virka, niin sanotusti turvalukot. Mutta maailma on muuttunut siitä, että paljonkin. Kuukolla on takaova aina auki. Kukas sieltä pääsee karkuun tarvittaessa, Kuuko, vai mitä tämä tarkoittaa? Onko se sitä varten, Kuuko, kun sä kapakasta hommaat jonkun naisen sinne mukaan ja aamulla kun heräät, niin sä pääset luikkiin takaovesta pihalle äkkiä. Sitäkö toi tarkoittaa? Todennäköisesti näin. Ja muistan, Kuuko katsoo nyt Premier Fantasy. Mä katsoin, että mulla puuttuu yli puolet joukkueesta, niin on tiukat paikat nyt. Nyt joutuu pistemenetyksiä tekemään. Kuukoset kerran Jehovat tuli sieltä, kun olin suihkussa. Voi jumalauta. Otitko mukaan suihkuun vai miten? Tuossa on muuten semmoinen tapaus tuli liittyä tuohon suihkujuttuun, että me mentiin kerran yhteen paikkaan, missä oli me mentiin yhteen paikkaan, missä talon asukkaat olivat poissa, mutta heille oli tullut vieraita luvan kanssa sinne asuntoon ja me mentiin normaalisti sitten sinne kämppään, kun meidän piti käydä siellä ja mä kävelin niin kuin puoleen väliin olohuonetta, mä ihmettelin, että missä tää kuuluu tämmöinen murina. Sitten mä katsoin siihen selän taakse, niin siellä oli semmoinen metrin korkuinen musta koira murisi mulle. Ja mä olin puolesvälissä olohuone, että mä en päässyt taakse, enkä mä päässyt oikein eteenkään siitä. Mä mietin siinä, mitä helvettiä mä nyt teen. Eli täysin yllättävä tilanne. Kyllä mä vähän säikähdin kyllä, kun yhtäkkiä koira murisi, semmoinen helvetti iso ja kyttäsi mua kuin haukka. Ja en päässyt perääntöön enkä eteenpäin. Ja mä ajattelin, että mitä helvettiä. Sitten mä sanoisin, että älä nyt murise, sinä on nyt hiljaa. Ja se vaan jatkoi murinaa. Ja sitten hetken päästä kuului sieltä suihkusta kuului ääni, että hän oli vieraana talossa ja hän on suihkussa. Ja sitten se huusi sieltä, että juu, tulkaa vaan, ei se koira mitään tee. Niin. Joo. Tämä oli semmoinen mielenkiintoinen juttu kyllä, että se on kyllä huonoimpia sanontoja, jos sulla on semmoinen metrin korkuinen musta koira, joku, en tiedä mikä oli, joku tämmöinen, mitä nämä nyt on. Sanokaa se nyt äkkipä, että mitkä se karva on vähän takussa ja vähän semmoinen Tanskan dogin tyylinen, mutta semmoinen musta versio, niin en tiedä mikä se on, mutta kuitenkin. Haapisot olisi sanottu jo ennenkin kuultu, joo. Mutta
Joo, näitä on kaiken näköistä kyllä sattunut. Oli siinä vähän tiukat paikka miettiä, että mitä mä teen nyt, jos se hyökkää tuosta, mutta eihän siinä auta sitten kun painia. Siihen aikaan olin nuori, että olisi voinut painiinkin. Nykypäivänä ei enää pysty painiin, niin se olisi ollut tiukat paikat. Mutta ei se nykypäivänä enää olisi purrukkaan, koska mä oon jo vanhettunutta lihaa vanhalla päivämäärällä. Ne ei kelpaa koirillekaan. Se on se hyvä puoli. Joo, kyllä sitä elämässä aikana kaiken näköistä sattuu, mihin ei osaa varautua. Että se on aina mihin johonkin asiaan voi varautua. Että no sanotaan, jos se kuuko lähtee tänään ravintolaan, niin se tietää jotkut asiat, mihin se pystyy ennakoimaan jo johonkin tilanteeseen. Mutta semmoiset normielämässä, kun meet jonnekin, niin tämmöiset yllätykset, ne voi olla joskus kivoja ja joskus vähemmän kivoja, että ei kai siinä. Sieltähän tulee muuten tänään, mitä se oli 1:30 aikaan, Ristikon varjossa, toi hyvä suomalainen elokuva. Se on kyllä hyvä mun mielestä. Olette sitten katsonut Ristikon varjossa, ja tarkoitan siis elokuvaa. Niin mun mielestä se on aika kiva Suomi-elokuva. Mulla tässä nyt alkokaan, katsotaanpas. Tunnin päästäkö se on? Siinä oikeastaan sekin kertoo sen, että jos elämässä on huonot kortit, niin ei tarvitse itse tehdä mitään, niin voi joutua aikamoisiin vaikeuksiin. Ei tää kyllä toi. Tossa perjantaina 25.4. kello 13.25, eli noin tunnin päästä, niin Ristikon varjossa elokuva metallityöläisestä, joka passitetaan vankilaan. Ohjannut Edvin Laine. Näyttelijät Edvin Laine, Mervi Järventaa, Syrjö, Tuominen, Aku Korhonen, Jalmari Rinne ja Topo Leisten. Joo, Yleltä tulee tänään ykköseltä 13.25. Toi on ihan hyvä leffa ja siihen mennään katsomaan. Sulle ei näy Töllöstä enää Yle-kanavat. Areenastahan se näkyy, Aapeli. Areenasta pääset katsomaan. Puhelimella Areenaa ja jaat telkkariin. Tai sitten suoraan Areenasta katsoa. Kuuma tästä tulee. Mode sanoo Telonet-sivuilla satoja kotimaisia ilmaiseksi. Joo, mä oon käynyt sieltä kattoo, Mode, kyllä, mutta ei ole löytynyt niitä elokuvaa kaikki, mitä mä oon etsinyt. Tai Elonetissä on ehkä se, että ne pitää katsoa tietokoneella, ei saa siirrettyä tuohon telkkariin, että se on se huono puoli. Kun mulla toi telkkari ei pysty suoraan menemään Elonetiin, niin tai toimii niin huonosti toi selain, tai ei se toimi Elonetissä, mä oon yrittänyt, mutta omalla tavallaan hyvä juttu, että joku siellä Elonetissä käy ja joku oli ladannut ton, kun Hunttala Matti Suomen nosti, niin sekin löytyy YouTubesta. Tai en tiedä löytyykö enää, mutta se tuli katsottu. Mä kerroin silloin, että olisi kiva katsoa uudestaan. Ja Elonetissähän se oli, mutta se olisi vaatinut, että tietokoneella katsoo. Niin joku oli sitten ladannut sen tonne YouTubeen ja sieltä näkyy. Kuukosot nyt on runnan iskupaikalta -16 ihan summassa vaihdat. Ootko sä joskus tehnyt ne harkitin? Mä oon ottanut aina summassa ja mä tein jo vaihdot ja miinus, oliko 8 vai 12 pistettä, en ole ihan varma. Mutta en mä nyt vaihtomiehille ruvennut ottamaan mitään pisteitä, että katsotaan. Mutta kyllä me ollaan koko hävitty tää peli. Katja taitaa olla toisena tuolla listalla. Miten helvetti se pystyy aina? Silloin kun on Katja edellä ollut, mutta ei se auttaa. Niin ja Katja on kakkosena tuolla. Että miten ihmeessä se pystyy olemaan koko ajan tuo kärjessä? Se varmaan yötä päivää seuraa Englannin pelejä, lukee kaikki arvoja.
Kuuko sanot silloin jotkut naisten asetukset? Ei me lähetä Kuuko tohon, että me hyväksytään vaan, että Katja on parempi. Että me vaan hyväksytään tämä, se helpottaa elämää. Kuten mä sanon liikenteessä joku törttöilee, niin hyväksyy se, että se on huonompi kuljettaja. Niin me Kuuko hyväksytään tässä Premier Fantasun Leaguessa, että Katja on vaan parempi. Niin, paitsi ensi vuonna, seuraavalla kaudella, mutta tällä hetkellä. Niin se ei tarvitse sitten, mutta se on omalla tavallaan huono sitten, että sitä mä en kyllä hyväksy, että Kuukokin on parempi, että siihen täytyy vielä joku lääke keksiä, mutta vaikea se näyttää. Kausi loppuu. Kausi loppuu. Olisiko se muuten Saipan voitto tänään jääkiekossa? Se olisi aika bueno. Jalle sentään pysyy takana. No se on kyllä jo yksi tärkeä asia, että Jalle ei kuikuile siinä ihan samassa loppusuoralla. Ai Supilta tulee toi lätkäpeli. No siinä olisi perjantaina, että tänään tulee tuo Suomi-elokuva ja sitten illalla voisi katsoa ehkä ton lätkän. Lähinnä sen takia, että miten Raipen joukkue pärjää. Että onhan toi Helmiseltä kova veto kyllä. Että täytyy nyt omalla tavallaan, vaikka mä välttämättä pelaajana siitä digannut, se oli vähän semmoinen tietynlainen, niin kyllähän tuossa valmennushommissa niin se on aika hyvä ollut. Siis ei kai tämmöinen Saipa muuten voisi olla loppupelissä. Tai tommonen Saipa, en mä tiedä miten paljon on tehnyt pelaajia eteen tai muuta, mutta ei mä usko, että kukaan, no joo, kyllä joku Lappeenrantalainen on voinut pelaa Saipan voittoon, mutta ei kukaan siis normipelaaja kyllä ole pelannut. Ai eilen oli Suomen hyvä peli Ruotsia vastaan, harvoin ehittä peliä ollut nähty. No paljon Suomi hävisi sen Kuukko. Suomella oli ehyt peli, mutta hävittiin 4-0 tai 4-1. Ai 5-0 voitti, okei. No sitten Ruotsille ei ollut ehyttä peliä. Muistatteko aikoinaan, kun Suomi pelasi Neuvostoliittoa vastaan jääkiekkoa ja Suomi hävisi 3-0, niin kuuluttajat ja toimittajat sanoivat, että Suomelta oli hyvä peli. Ja mä muistan joskus, että Urpo Ylänenkin päästi 4 maalia taakse, niin kehuttiin, että olisi tullut paljon enemmän, jos ei olisi ollut Urpo Ylänen maalissa. Että tuommoinen asenne oli ennen Suomen jääkiekossa. Se oli aika mielenkiintoinen, että oli niin hyvä maalivahti, että meni vain 4 selän taakse. Eli jos olisi ollut huonompi maalivahti, olisi mennyt enemmän. Niin, Mutta joo, vastuussa oli kyllä aika ylivoimainen silloin kieltämättä. Oho. 32 katsoja, 10 yläpeukkua. Onpas tullut kivasti yläpeukkua. Kiitos tästä, vaikka oli tämmöinen ylimääräinen perjantain tyhjä lähetys, mutta ei kai siinä. Kuuko sanoi, että se nykyisin mäkihypys nykypäivänä, jos pääsee toiselle kierrokselle, niin hyvä kisa. Joo, kyllä maailma on muuttunut Nykäsen ajoista. Ennen oli pettymys, jos Nykänen jäi toiseksi tai kolmanneksi. Ja, joo, maailma on muuttunut. Mutta kyllä se Kuuko nykyisinkin Suomen jääkiekkojoukkueet odotetaan, että se pääsee loppuotteluun. Et siinä odotusarvo on noussut tässä vuosien saatossa kyllä. Aika lailla. Suomihan oli joskus lähellä, että putoaa jopa P-sarjaan tuossa jääkiekossa. Muistaakseni ei kyllä käynyt P-sarjassa, mutta lähellä oli. Eli on sieltä ollut tiukat hetket silloin jossain vaiheessa. Ja ei tiedä käykö uudestaan. Sieltähän tulee kovia maita, Sveitsi, Itävalta ja niin edespäin. Siellä on satsattu myöskin tuohon jääkiekkoon. Mitäs muita siinä on ihan hollilla. Ranskakin saattaa olla kohtu. Tanskahan on yksi semmoinen kanssa, mikä voi yllättää erittäin hyvinkin. Että kyllä siellä jääkiekkoon nousee näitä uusia tulokkaita.
Parrettakin olisi pitänyt ajaa, mutta jotenkin ei jaksa nyt. Jotenkin on vähän semmoista velttoutta. Pari kertaa tällä viikolla käynyt salilla, niin jotenkin tuntuu, että tota, menee niin sanotusti perille nyt aika hyvin. Mutta äkkiä tällä kaljalla saa kaikki tehdyt työt nollattua. No joo, en mä niin paljon juo. 2 kaljaa mä otan ja se on siinä. 1-2. Meinaanko Kuuko lähtee vappuna ja oikein ulos liikenteeseen vappuaattona? Kyllä siitä on muuten aikaa, kun itse ollut itse olen ollut vappua ulkona viettämässä. Siitä on kyllä vuosia. Siitä on muuten paljon aikaa. Olisiko varmaan 35 vuotta voisi olla. En ole kyllä varmaksi tiedä. Niin siitä on kyllä pitkä aika. Enkä mä nyt sille sano, että sitä aikaa kaivattaisiin. Se oli sitä aikaa ja niin se oli silloin se. Kyllä aika paljon saisi maksaa, että lähtisi jonkin terassille muovituopista juomaan kaljaa. Niin siinä ei kyllä 3-numeroinen luku ehkä riittäisi. Että näin se vaan on. Kesällä voisi rupea kalastaa. Mun mielestä siinä on joku sellainen, että tässä iässä ei tarvitse kalastuskorttia eikä muuta, mutta täytyy vähän selvittää noita kalastusalueita, että vaatiiko joku jonkun luvan. Kaikki ei kyllä vaadi, en noista tiedä. Se on vähän semmoinen niin kuin uusi juttu. Toisaalta mä en sitten ehkä tiedä, onko virvelikalastaminen juttu tai joku perhokalastus. Voi olla, että ongelaan mä voin onkin muutenkin, että ongelahan nyt saa ainakin appuraa, eli sehän on ihan hyvä. Ja se on oikeastaan se kala, mitä sieltä halutaan, niin en mä tiedä. En mä kyllä hanki mitään virveliä. Mulla oli kyllä tuossa virveli, mutta muutama heitto tuli tehtyä, mutta ei se ole mun juttu. En mä jaksa sitä veivata. Se on paljon kivempi istua ongen kanssa ja ottaa aurinkoa. Nythän oli taas semmoinen juttu, että oli aika paljon töhritty noita autoja tuolla kylillä, kaupungilla, monessakin paikassa, niin se on myös semmoinen kevään juttu, mitä mä en niin kuin ymmärrä, että jos miettii, että joku hankkii auton vaikka työn takia tai joutuu käyttämään muuten autoa tai haluaa käyttää ja on niskalimassa päin tehnyt töitä, että saanut auto hangittua, niin sitten joku ulkopuolinen käy sitä rikkomassa, niin on se kyllä aika perversi juttu mun mielestä. Eli ei siinä kyllä luonto pelastu, päinvastoin. Jos miettii, että sähköauto tai joku ökyauto, mikä onkin, jos sitä käy turmeleeseen pintaan, niin sehän tarkoittaa vaan, että sitä auton pintaa sitten hiotaan ja pistetään uutta maalia. Että sehän niin tekee lisää luonnon saastetta, eli ei se vähennä sitä. Eikä se toimi ajatuksena, se omalla tavalla tekee sen vastareaktion. Ei ole toimiva systeemi kyllä. Jos haluaa luontoa pelastaa ja haluaa esimerkiksi näissä tämmöisissä asioissa ottaa kantaa, niin ei hanki itse auto eikä kulje autolla eikä osta lihaa, niin sillähän sehän jo auttaa oma toimintaa. Että se, että yrittää toisia saada toimia samaan, niin se ei kyllä toimi. Tekee yleensä sen vastareaktion. Ja nythän se on siis tehty täällä jo, että jauhelihan saaminen on tehty jo niin vaikeaksi, kuten eilen tuosta keskustelimmekin, mutta nämä on näitä.
Joo, tänään on ohjelmassa tosiaan Suomi-elokuvan ristikoiden takana. Ja ehkä mä katson tuota lätkää illalla. Mä vähän epäilisin näin. Mutta mites mut sais viemään roskia tästä? Mulla olisi tässä tehtävänä viedä 2 pussia roskia ja sitten tuossa on kananmuni mennyt vanhaksi, sekin täytyy viedä. Miten mut saa tän tekemään? Tää on vaikea paikka. Onko sulla Kuuko mitään hyviä apukonsteja, kun ei millään huvita, niin pitäisi viedä kuitenkin roskat. Onko sulla mitään tämmöisiä henkisiä apujuttuja tässä? Mikä oikein sen oluen tuosta? Kyllä tämä nyt on aika raikasta tämä olut tälleen, kun ottaa muutaman tässä janoon niin aika raikkaalta maistuu. Ei se aina kyllä maistu. Sitten jos ottaisi vielä kolmannen, niin se ei ehkä olisi enää yhtä raikkaan olosta. Mutta tässä pari kun ottaa, niin hyvinkin tämmöistä niin kuin raikkaan olusta. Ja hyvä vaahto. Ravintolassa, kun ne laskee olutta, niin ne laskee sille, ettei tule vaahtoa. Niin sitä mä en kyllä ymmärrä. Kyllä oluseen kuuluu vaahto. Suomessa on joku semmoinen, että suomalainen ajattelee, jos siinä on vaahtoa, niin siinä ei ole kaljaa sit niin paljon. En tiedä. Rahan kun maksaa kaljasta, niin pitää saada tuoppiin vaan täyttä ainetta. Mun mielestä tuo vaahto tekee sen esteettisesti, se on kivemman näköinen ja mun mielestä silmäthän on semmoinen, näköhän vaikuttaa ruoan makuun, eli mitä sä näet, ruoka maistuu myöskin sen mukaisesti, niin kai se on oluenjuonnin kanssa sama, kun näkee ton helmeilevän vaahdon tossa, niin se tulee maukkaamman makuiseksi. Ai niin, ei ole Eemeli näkynyt nyt paikalle. Pitikin Eemelille sanoa tossa, että tuossa katselin sen verran uutisvirtaa, niin nyt hän meinaa Raumalle laittaa henkilöliikenteen Tampereelle junalla. Eli se juna menee nyt siitä Kokemäelle suoraan Raumalle. Joskus aikoinaanhan se meni se Lättähattu. Mä oon itsekin mennyt Kokemäeltä tuonne Raumalle Lättähatulle joskus aikoinaan. Mutta nyt tulee suora liikenne Tampere-Rauma välillä. Tämä on Eemelin raportti tähän pitänyt saada, mutta Eemelihän voi, kun katsoo jälkilähetyksen, niin voi kertoa tämän ilouutisen, että nyt pääsee Lukon kannattajat pitkin Suomeen junalla Raumalla, ja se oli mun mielestä olisi 2 vuoden päästä valmis, 2028 ehkä se liikenne. Mä en kyllä tiedä millä junilla ne vetää ne. Sinnehän meni ennen siis Kokemäeltä, meni Lättähattu Raumalle, mutta tuleekohan siinä näitä nykyisiä paikallisjunia, mitä menee esimerkiksi tuolla Keuruulla ja Alavuudella ja niin edespäin. Niin en tiedä, mutta mielenkiintoinen juttu, että Rauman rata saa uutta eloa taas. Kyllä kai sieltä tavaraliikennettä nytkin on, tai onkin, koska mä olen kuvannut junia ja jossain niissä on määränpäänä on Rauma, niin tavarajunan liikenne kulkee sinne, mutta tuo henkilöliikenne alkaa uudestaan. Ja mä mietin yksi asia myöskin tämän henkilöliikenteen kannalta, niin olisi hyvä, kun tuo Hyvinkään Hanko-välinen rata pistettäisiin uudestaan henkilöliikenteelle. Eli se meni siitä Lohjan kautta sinne Hankoon Hyvinkäältä, niin se rata voisi myös laittaa uudestaan käyttöön. Eli mä uskon, että siinä olisi jonkunnäköistä potentiaalia. Eli ei tarvitsisi aina mennä Helsingin kautta Turkuunkaan. Ai niin, sinä tulee tunnin juna sinne Turkuun.
Katsotaan vähän säätilaa. Kyllä tämä vaikuttaa varmaan tämä säätilakin tähän roskien viemiseen tänne. Oi saatana. Ei vaan huvita mennä viemään roskia. Miten kuuko tämä saadaan nyt selvitettyä tästä? Joo. Ei tänään mulla vieläkään tää studiossa tää video. Outo juttu kyllä tääkin. Siis todella outo juttu. Et miten tää on niin jymähtänyt tää Miten tää on niin jymähtänyt tää mun puhelin, että tää studiokaan ei päivity ollenkaan. Outo juttu. Mä päivitin jo puhelimen, puuttasin tämän, mutta siltikään tämä studio ei päivity. Tuolta löytyy, joo. Tää on tän niinku mutta tää ei löydy tosta, mistä sen kuuluu löytyy. Tämä on mielenkiintoista. Tässä lukee, että live-striimien suositteleva sisältö, niin Getting Started Reloa, tehdään rillipurkireita, Tsebussa Haidis ja Jon Lydon ja Russia Second. Eli tämä siis ulkomaisilla kanavilla suositaan mun tätä liveä suositella. Eihän tässä ole mitään järkeä. Oi vitsi. Joku ongelma tässä on kyllä nyt tässä YouTubessa tänään. Eikä se ole ainut kerta, kun siinä jotain ongelmia. Tämä on tosiaan semmoinen juttu, mikä latistaa tätä intoa striimailla, kun aina joku tämmöinen omituinen ongelma tässä. Ja tämä monta vuotta on pelannut kyllä niin hyvin. Mä en tiedä, minkä takia tähän on tullut tämmöisiä. Päivitetty ja niin edespäin. Katos, kanava on lahjoittanut 5 jäsenyyttä. Nyt vasta näkyy täällä. Mulla ei näkynyt tässä sekin. Joo, tässä mulla ei näkynyt tämäkään. Outo juttu kyllä. Joo. Kiitos kanava. Ja ketäs tää sai jäsenyyden? Joo. Joo. Muutama uusikin näkyy olevan. Mutta ei kai se mitään. Tänään tulee siis tuossa päivällä Ristikon varjossa ja sen mä katselen rennosti. Olen nähnyt sen varmaan 10 kertaa, ehkä on vähän liioittelua, mutta yli 5 kertaa. No voisi olla lähellä 10. Mutta se on ihan hyvä opettavainen elokuva omalla tavallaan. En tosin tiedä mitä se opettaa, mutta opettavainen elokuva. Oi. Mä en kyllä edelleenkään ymmärrä, että miten joku pystyy vetämään sen koko pakin kaljaa. Se on kyllä käsittämätön juttu. Se on näitä maailman ihmeellisiä asioita, että
Siis eihän toi pahaa toi ollut, se on ihan hyvät maistuu nyt, mutta ei hirvittäisi ajatus, että pitäisi koko pakki vetästä, niin mahdoton tehtävä kyllä olisi. Eli jotkut sen pystyy tekemään ja en tiedä kyllä mihin se menee se kali. Vai onko se vaan, että se on tottumusta? Toimikohan tämä Satti? Nyt Satti hiljeni. Mä en tiedä, onko te YouTube teki jonkun toimi. Kirjoittakaa joku jotain Satti, että mä näen sen toimin. Mä laitoin itse tuosta viestin, mutta mä en tiedä, lakkasko se nyt toimimasta jostain syystä. Se on hyvä jamppa. Soi. Toimiihan se. Joo, kun en edes tiedä, että tässä on ollut vähän murheita puhelinten kanssa ja tietokoneiden kanssa ja YouTuben kanssa, mutta sehän voi olla näin, ettei tiedetä eikä osata, että se voi siitäkin johtua. Mutta epäilen tässä hetkessä vahvasti sitä, että mulla on vaan nuo laitteet alkaa olla niin paljon. Tää siis, Ari-Pekka, mullakin kestäisi kaljapakan juominen viikon. Niin jos riittäisikään viikko. Joo. Pitäisikö, jos mä katson tänään kanavaa, jos mä laitan tuon sun kuvakkeeksi tuohon tuossa kun on noin kuvakkeet, mitä voi käyttää näitä, missä on nyt näitä määrättyjä. Mä en muista montako sinne, mahtuuko sinne nyt lisää, niin pistetään sun kuva, jos se vaan onnistuu, niin tonne niin myöskin bannereihin. Mullahan toi GoPro, mitä mä oon käyttänyt, mitä GoProta on käyttänyt tuossa, niin nyt se teki sen, että se on nyt öisin ruvennut ilmoittaa viestejä, että ei ole saatu yhteyttä tuohon tai siis tähän Rautarunnari-kanavaan. Ja mä nyt poistin sen ohjelman, mä ajattelin, että tuossa on helvetti mitään järkeä, että tuommoinen ohjelma asennettu puhelimeen, se rupeaa omin säädöin hakee yhteyttä puhelimeen keskellä yötä, niin mä poistin sen. Ja saa nähdä, miten GoPro toimii ilman tätä ohjelmaa, mutta omituista, että ne tekee tommosia säätöjä. Jos vähän aikaa et käytä, niin kauhea pommitus on sähköposti. Sitten myöskin tuli tuolta Temusta, kun mä olen sieltä tilannut ja sitten on tehnyt palautuksia, niin sieltä on tullut joku Kiina-ystävämme laittanut viestiä kovasti, mutta en mä sano mitään selvää. Kääntäjäkään ei sitä osannut laittaa, niin en tiedä mikä hätä siellä oli, mutta kyllä toi sähköposti on myös semmoinen, että se ei ole muuttunut siitä, että jotkut spämmää. Onhan näitä niin kuin Elisa on kova spammaamaan ja mitäs näitä on, pankit spammaa koko ajan ja niin edespäin. Aivan turhanpäiväisiä viestejä. Siis niin turhanpäiväisiä viestejä. Se vaan tekee sen, ettei sit aidot viestit tule läpi, jos on jotain asiaa, kun lähetetään ihan tyhjänpäiväisiä paska, mielipidekyselyjä. Ja silloin kun sanot palautetta jostain toiminnasta, niin niiden mielestä ongelmaa ei ole eikä muuta. Ja sitten kyselee joka helvetin päivä jostain, että mitä mieltä olet tästä, kun ei se kiinnosta loppupeleissä kuitenkaan ketään. Ajatus on vaan, että ne testaa, että oletko sä aktiivinen, että sulle voidaan työntää jotain uutta mainosta. Paras tilanne, kun luottotieto ei ole eikä muuta, niin ei pysty tilailemaan mitään. Se on se ihanne tilanne. Mutta on se sellaista paskaa tämä internet. Miten me päästäisiin tästä eroon tästä internetissä? Olisiko siihen mitään? Onko se niin peli menetetty kanava jo? Eli jos tämä tietotekniikka ja internetistä eroon palattaisiin normimaailmaa hevoskärryillä vietäisiin heinää ja paskaa, niin päästäänkö me siihen aikaan enää, tai onko peli menetetty? Nyt tuo helvetin tekoälykin on joka paikassa. Et sä voit periaatteessa otat henkilöiden kasvot, niin sä voit tehdä minkälaisen videon vaan. Se on ihan älytön tilanne. Täysin älytön tilanne. Siinä menee noin 3 sekuntia, kun sä teet jonkun videon pätkä.
Ne on toki vielä lyhyitä, mutta kyllä se kehittyy. Sä voit tehdä useamman niin kuin peräkkäin. Niin mun mielestä se on kyllä ihan perseestä. Ei ole mitään niin kuin enää. Miettikääs tämmöinen asia, kun olen jonkun verran kirjoittelua harrastanut harrastepohjalta. Niin nythän mä voin tehdä siis kirjan sillä tavalla, että tekoäly hoitaa kirjoittamisen. Mä vaan laitan juonenkäänteet ja henkilöt ja muut. Niin tekoäly hoitaa koko kirjaprojektin. Niin mun mielestä toi on ihan perseestä. Kanavassa tekoälyä voimme palata siihen vanhaan hyvään aikaan. No ihan, mitenhän toi logiikka nyt menee, mutta mietipä sitä kanavaa, että siis jos sä haluat kirjoittaa kirjan, niin sä pistät vaan aiheen, että sä tiedätkin sen, mutta moni ei tiedä. Niin sä laitat vaan aiheen, henkilöt ja tapahtumien kulun. Ei tarvitse miettiä, että onko auringonlasku tai muuta, niin se kirjoittaa, minkä genren haluat siihen tarinaan, niin tekoäly kirjoittaa sen. Niin siinä kyllä se kirjoittamisen taito katoaa. Tekoäly hoitaa tarinoiden kulun. Perseestä se on, mä oon sitä mieltä. Koska olen itse aikoinaan hikipäässä yhdellä sormella hakannut tekstiä ja virheet ja kaikki on tullut. Ja nyt tekoäly vetää sen tekstin muutamassa sekunnissa ilman virheitä, niin voi perse sen. Eli kyllä toi kirjojen kustannustoimintakin rupeaa olemaan ongelmissa kohta. Otas muuten. Tää puhelin kuumenee tääkin, mutta ei tää niin paljon kuumene kuin toi Samsung. Kanavassa kun vielä kirjoittaa kerran mahdollisimman pitkästi ja yksityiskohtaisesti, niin tulee hyvää tarinaa. Toi on kyllä aika, omalla tavalla se on hauskaa, mutta mä pidän tätä ongelmaisena. Mistä sä voit tietää, kun aloitteleva kirjailija pistää tekoälyn käyttöön, niin ei sitä pysty tietämään kyllä nuo arvostelijatkaan. Ja milloin ensimmäisen kerran Finlandia-palkinnon voittaa tekoäly? Jos ei ole jo voittanutkin. Sitähän mentiin. Pulitzerin palkinto on mennyt tekoälylle, vaikka ei sitä tiedä vielä valitsijat. Joo, paha tilanne. Mutta pystyykö niin tuommoinen tekoäly, semmoisen, jos teet vaikka jonkun salapoliisijutun, niin pystyykö se tarpeeksi luovaan ajatteluun? Sehän hakee maailmalta eri teksteistä niitä juttuja. En tiedä kuinka monimutkaista se on, mutta nuo kuvageneraattorit on kehittynyt ihan helvetin nopeasti. Nyt ihan tämän vuoden aikana niin oli ihan tökköjä vielä nuo kuvageneraattorit, monet videot, ja nythän ne on ihan sulavasti menee jo. Ja se niin nopeasti kehittyy. Tekoäly kehittää itse ja ihmiset kehittää, niin se on. Ei tämmöistä runnaria tähän tarvita. Tekoäly voi hoitaa tämän paremmin tämän asian. Se voi puhua tässä jotain järkeä, kun näin voisi ajatella. Vai meneekö sitten huonoon suuntaan, jos tähän tulee tekoälyrunnari, mikä puhuu vain järkeä, niin sehän voi olla, että tätä kanava ei ole enää niin kiinnostaja. Et voi olla, että osa mun kanavan kiinnostaa, mutta voi olla, että mä sekoilen ja sössötän tässä. Ai sä laitoit Retro Roostetin ja Predatorin taistelemaan Los Angelesissa. Joo. Mä en ole enää noita Jetro-videoita, jos on katsoa ne vähän, joten jollain tavalla tuo jenkki kiertäminen ei mua kiinnosta. Että tuo jenkki on vähän semmoinen maa, mikä ei mua muutenkaan oikein kiinnosta. Omalla tavalla tuossa, kun mä katsoin jotain source-videoita, niin siellä on joku henkilö tuo Amerikassa kysyi amerikkalaisilta Euroopan maita. Ne vastasi sinne jotain Australiaa ja niin edespäin. Hei nyt, kanavan katsojat, teillä on aikaa 10 sekuntia vastata tähän kysymykseen. 10 sekuntia aikaa vastata tähän kysymykseen. Ja aika alkaa tästä. Kysymys tulee, kun 3 sormea on noussut.
Siihen 10 sekuntia on aikaa vastata, että heti näpytät vastauksen. 3, 2, 1, nyt. Mikä on Turkin pääkaupunki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vastausaika loppuu. Ja Von Hana vastasi oikein. Ari-Pekka veti ihan myöhempään, mutta joo. Kanava vastasi Istanbuli, mutta ei se ole Istanbuli, se on Ankara. Tuossahan moni meni lankaan kyllä tuossa. Itsekin mietin, että eikö se ollut Istanbuli, mutta Ankarahan se on, joo. Mutta hei, mä otan toisen vielä. Tähän saatte aikaa 20 sekuntia, koska toihan oli aika helppo loppupeleistä toi Turkki. Otetaan samalla tavalla. 3, 2, 1, nyt. Mikä on Australian pääkaupunki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aika umpeutui. Nämä on semmoisia, mihin pitää nopeasti vastata, mutta mä en tiedä kuinka nopea tuo Von Hana on googlettaa. Voihan sanoa, että hän on niin näppärä sormistaan, mutta epäilen kyllä, että hän on vastannut tietämyksen pohjalta. Ari-Pekka on Bripane. No, mun mielestä on Canberra, mutta en mä varma ole kyllä. Mun mielestä Von Hana kyllä nämä tietää heittämällä. Mutta sehän voi olla, että mä en voi tietää, että kuinka nopea tuo Von Hana on tuossa netin käytössä. Että nuorethan on semmoisia näppäriä tämmöisiä näin. Että meikäläinen kun vetää yhdellä sormella näin, niin se on vähän hitaampaa. Ari-Pekka sanoi, että kyllä Hana oli oikeassa. Joo, kyllä. Morjes vaan Pekka Grönvall. Niin joo, mulla on yhden sormen taktiikka. No, ehkä 2 sormen, riippuu vähän. Mä oon miettinyt joskus sitä, kun oli ne puhelimet. Muistatteko se Toro-puhelimen, missä oli ne isot numerot, niin pitäisikö tuossa tietokoneellakin olla meille vanhemmille ihmisille isommat noin? Ei sen takia, että näkisi paremmin, vaan osuisi oikeaan kohtaan paremmin. Eli semmoisen Toro-näppäimistä. Eikö se ollut Toro vai eikö hetkinen, mikä se oli? Muistatteko sen puhelimen, missä oli ne isot näppäimet? Se blondi puhelin, mikä se oli nimeltään? Ei se Toro ollut kuin toi. Kuka tunnustaa, kellä on ollut se blondi puhelin? Mikä hitto sen nimi oli? Ei se Toro kyllä ollut, vaan Torohan härkä, mutta joku sen suuntainen sen nimi oli. Mulla ei ole kyllä koskaan sellaista ollut, muistaakseni, mutta ei se varmaan. Muistihan on vähän semmoinen häilyvä. Semmoinen voisi olla kyllä nykyaikanakin ihan hyvä, niin ei tulisi noita turhaa nettejä eikä muita tuohon puhelimeen, semmoinen perinteinen. Mulla on nyt paha tätä saada taivutettua tässä, kun tuo Toro pyörii nyt koko ajan mielessä, että mikä se oli se niin. Pekka, sano sinä nyt tiedät, mikä se oli se puhelin entisaikaan. Blondi puhelin. Taas on muuten GSM-puhelin se silloin aikaan. Vai oliko se NMT?
Kato, olisiko se Doro? Ei. Ei ollut. Vaikea löytää. Olisiko joku Tork? Hitto kun mä en muista mikä se oli. Mä mietin, että se olisi D-llä Doro, mutta ei tässä kuva-aulakaan löydy kyllä. Olisiko se ollut Doro? Täällä on kyllä tämmönen Doro, mutta en mä tiedä oliko se tommonen. Katas vielä blondipuhelin, löytyisikö se sillä? Blondipuhelin tuli Samsung Galaxy, toi mikä mulla on käytössä. Nyt osuu omaan nilkkaan, saatana. Oi jumalauta. Täällä on kyllä semmoinen kuin blondia puhelin. Ai katkes netti Australian. Niin mikä se oli kanava, se vanha puhelin, se blondipuhelin, mikä oli tosi perussimppeli, halpa. Mikähän se oli? Mä laitoin tuohon blondipuhelin, tuli Samsung Galaxy, tää mikä mulla on. Oi vitti. No ehkä näin. Joo. Täällä on senioripuhelin. Tämä on se uudempi, että se oli joku vanha silloin aikoinaan. Olisiko ollut joskus 80-luvulla vai 90-luvulla, en muista kyllä. On tuommoinen Doro ollut senioripuhelin, mutta ei toi varmaan kyllä samaa. Tää se varmaan muuten on. Eikö tää tulee Nokia 3310? Kysymys, mikä puhelin oli aikoinaan Nokian lippulaivapuhelin? Eiköhän se ollut se kannettava puhelin aikoinaan, se autopuhelin. Kyllä tämä Googlekin meni niin perseeksi. Ei täällä löydä enää semmoista tietoa mitä tarvitsee. Joo, ei jaksa googletta. Niska tulee kipeäksi. Ai Nokian lippulaivapuhelin. Nokia 2110. Se oli kyllä hyvä puhelin. Semmoinen ollut joskus. Eli mä muistan joskus, kun oli jossain, oltiin liikenteessä, niin ei ollut noin vaikea nimi Lidl. 2110, niin muistan, mulla oli joku, mikähän mulla olisi ollut, Motorola oli mulla joskus. Ja mentiin jonnekin liikenteeseen, niin kaveri oli tuo 2110, ja mä katsoin, että kyllä on näppärä puhelin. Se tiputtelikin sen monta kertaa ja hyvin se toimi. Että, mulla oli silloin NMT-aikaa semmoinen Motorolan kääntyvä tämmöinen, en muista mistä ostin, halvalla se lähti, ja se oli mun eka niin kuin kännykkä.
Se oli ennen näitä GSM, niin NMT-puhelin oli taittuva läppä ja se oli Motorola. Ja silläkin pystyi ehkä soittamaan 5 sekuntia tai vastaanottaa puhelimen, kun oli hyvässä paikassa, mutta olihan se aika onnetonta kyllä. Et kyllä noita puhelimia on ollut silloin, mutta toi oli silloin aikoina, oli mulla se Motorola ja kaverilla oli toi 210 ja mä katsoin, että kylläpä hänellä on hieno puhelin. Se oli aika kallis mun mielestä aikoinaan. Tai kallis, mulle ei siihen ollut varaa, mutta joo, se oli kyllä hyvä puhelin. Sitten jossain vaiheessa myöhemmin mulla oli se sitten, kun se hinta tuli kohtuullisemmaksi. Itse kun mä en muista sitä helppopuhelinta, mutta ei kai se. Jälkikatsojat voivat kirjoittaa tähän lähetyksen jälkeen, koska kohta lähdemme seuraamaan Ristikon takana elokuvaa. TV1 alkaa 13.25. Hyvä suomalainen elokuva. Suosittelen, jos nuorempi polvi kestää katsoa näitä ikivanhoja elokuvia, niin se on hyvä. Mutta tämä puhelin kestänyt hyvin tässä tämän 1,5 tuntia. Ei ole kuumentunut liikaa. Ei siinä sen puolesta. Juoda sitä kaljaa nyt kuitenkin poistus. Joo, se on mahdoton muistaa nyt. Kyllä se yksi kerta me puhuttiin näistä, mä muistin sen, mutta en mä nyt taas muista sitä. Se on, kun ei sitä tietoa tarvinnut, niin ei sitä muista. Kyllä meidän muistikin on semmoinen, että siellä on semmoisia typeriä tietoja, niin kuin, mitkä on jostain syystä jäänyt mieleen. Esimerkiksi joku Isä meidän rukous, mä en tiedä minkä takia mä sen muistan, kun en ole uskovainen ihminen. Ja sitten tuon entisen almanakan, miten se kerrottiin allakka, miten kerrottiin vuosiluku, niin se on jäänyt jostain syystä mieleen. On näitä paljon tämmöisiä, niin kuin, jollekin jää jotkut laulun sanat mieleen ja mä en tiedä kuinka paljon meillä tarvitsee olla tietoa päässä. Eikö se riitä, että osaa suurin piirtein syödä ja käydä vessassa ja niin edespäin. Sillä pärjää jo aika pitkälle. Kuinka paljon meillä turhaa tietoa säilytetään. Miettikää, teillä on semmoinenkin asia päässä, kun esimerkiksi te ostatte juomapullon, niin te tiedätte kumpaan suuntaan se aukeaa, vaikka te ette käytännössä tee sillä tiedolla mitään, koska joka kerta kun te ostatte, voitte kokeilla kumpaan suuntaan se aukeaa. Eli semmoinen tieto päässä on täysin turhaa. Ja silti se siellä on. Ja monta asiaa on samalla lailla. Tiedätte kumpaan suuntaan avainta pitää kääntää, kun menette kämppään. Ja sekin on tuolla aivoissa tietona, vaikka ei kovin tärkeä tieto, koska senhän voi kokeilla, kun menee. Mitäs muita näitä? Yksi semmoinen tieto, kun mä keitän kahvia, niin mä katson mittoja. Mä kaadan tuosta pussista sopivasti ja sitten mä laitan vettä sopivasti ja kahvi on hyvin sopivaa. Eli ei ole semmoista niinku tietoa siinäkään, että se on niin kuin alitajunnassa. Kanavasoitto olisi kova, olisi hyvä välillä tyhjätä kovalla, mutta millä tyhjänä. Niin kanava, ei siinä ole kuin yksi vaihtoehto. Vaikka ei sekään ole 100%, mutta joo. Joo, ei mitään. Mukavaa perjantaina. Lähdetään katsomaan TV1 Ristikon varjossa ja palataan sitten asiaan ja varmaan tällä puhelimella, koska tämä ei nyt kuumene ja toimii muutenkin kohtuullisen hyvin. Eli tämmöistä tällä kertaa.